Tervetuloa Action Energy Marketin tarjouksen anto opasvideo. Tässä videossa kerromme, miten lähetät tarjouksen asiakkaalle tuotteesta tai palvelusta, jonka olet lisännyt ratkaisupankkiin. Asiakas saa luomasi tarjouksen suoraan sähköpostinsa ja voi hakea tarjouksen avulla pienellä vaivalla rahoitusta projektille. Käymme läpi seuraavat osiot tässä videossa. 1. Kirjaudu palveluun. 2. Valitse tarjouseditori. 3. Luo ostajalle asiakastili. 4. Kirjaudu juuri luomallesi ostajan asiakastilille ja luo tarjouspyyntö, käyttäen ratkaisupankkiin lisäämäsi tuotetta tai palvelua. 5. Kirjaudu omalle asiakastilille ja vastaa juuri luomaasi tarjouspyyntöön. 6. Palaa takaisin tuoteeditoriin omalla asiakastililläsi ja lähetä luotu tarjous ja asiakastili lokkaustiedot asiakkaalle. No niin, ja tässä videossa katsotaan, että miten tätä tarjouseditoria käytetään. Lähdetään liikkeelle siitä, että logataan sinne asiakastilille. Eli tarjouseditoria, niin sitä voi käyttää siinä vaiheessa, kun on lisännyt sen tuotteen tai palvelun sinne ratkaisupankkiin. Eli ja jos se asia ei ole tuttu, niin löytyy meidän YouTube-kanavalta löytyy toinen video, missä näytetään, että miten se tuote tai ratkaisu lisätään sinne ratkaisupankkiin. Okei, no nyt logataan tänne asiakastilille. Ja mulla on täällä valmiina mulla on täällä yksi tämmöinen palvelu täällä lisättynä ja käytetään sitä nyt tässä esimerkkinä. Eli se tarjouseditori löytyy täältä alavalikosta, eli valitse täältä tarjouseditori ja luo uusi tarjous. Niin, ja nyt ollaankin sitten valmiita tekemään tarjous asiakkaalle. Tässä on 3 kenttää, mitkä pitää täyttää, eli hankkeen nimi, se voi olla ihan mikä vaan. Ja sitten asiakkaan sähköposti, eli se taho, jolle tämä tarjous osoitetaan. Ja sitten tälle tarjoukselle asetetaan salasana. Kun asiakas lokkaa tänne palveluun, niin hän voi mennä muuttamaan sen salasanan mieleisekseen sitten. Ja nyt sitten seuraavaksi valitaan tämä, mikä on tässä eli logataan sinne asiakkaan tilille, jotta saadaan sinne laitettua ne tarjouksen tiedot. Ja tässä löytyy ohjeet, eli jotta annat tarjouksen sinne asiakkaan asiakastilille, johon äsken annoit sen käyttäjätunnuksen, joka on siis sähköpostiosoite, ja sitten se salasana, niin sä lokkaat tänne järjestelmään asiakkaana ja täytät nämä tarvittavat kentät asiakkaan puolesta. Ja klikataan tästä lokkaa sisään asiakkaan. Ja annetaan täällä sitten käyttäjän asetukset. No niin, ja sitten asetetaan tänne sen ostaja-asiakkaan nimitiedot, etunimi, sukunimi, käyttöliittymän kieli ja klikataan nämä palvelun ehdot ja yksityisyyskäytännöt ja valitaan tallenna. Ja nyt sitten, koska kyseessä on siis ostajan tili, eli nyt tässä niin kuin palvelun tarjoaja ostajan puolesta luo sen tilin, jotta sinne voidaan se tarjous jo lisätä automaattisesti, niin valitaan energiapalvelujen ostaja. Ja sitten asetetaan sen, jos kyseessä on esimerkiksi taloyhtiö, niin asetetaan tänne sen taloyhtiön nimi. Ja tähän nyt on kirjoittanut tämän taloyhtiön nimen, ja näitä asetuksia se asiakas voi käydä sitten myöhemmin muuttamassa siellä asiakastilillä. Tämän voi joko valita epäaktiiviseksi tai jättää sen. Valitaan talle. Ja nyt ollaan saatu tämä asiakastili luotua ostajan puolesta ja voidaan tästä sitten jatkaa eteenpäin. No niin, ja nyt sitten kun ollaan saatu tämä käyttäjätili ostaja-asiakkaalle luotua, niin mennään tänne ratkaisupankkiin. Ja valitaan sieltä se,
oma tuote, mille halutaan se tarjous tehdä. Valitaan täältä näin esimerkinomaisesti tämä projektirahoituksen konsultointi ja klikataan luo tarjouspyyntö. No niin, ja sitten luodaan tämä tarjouspyyntö sen asiakkaan puolesta. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että tässä on muutama kenttä, mikä sen asiakkaan puolesta. Tässä niin kuin simuloidaan sitä, että asiakas olisi luonut itse sen tarjouspyynnön, mutta tällä tavalla tehdään tämä asiakkaalle helpommaksi. Eli tähän voi asettaa tämän tarjouspyynnön nimen ja se, että milloin asiakas on tämän hankkeen aikeissa toteuttaa. Eli niihin perustuen, mitä sen asiakkaan kanssa on jo keskusteltu. Sitten asetetaan tänne asiakkaan sijaintitiedot, eli tämä on tärkeää klikata täällä päällä, käytä alla olevaa vaihtoehtoista osoitetta, koska täällä asiakastilillä ei ole vielä asiakastietoja, täytetään ne tänne ja todetaan, että tallennetaan tämä lomake pohjiin. Silloin ne löytyy täältä sitten, asiakas löytää ne sitten täältä halutessaan jatkossa myös täältä organisaation tiedosta ja näitä voi aina mennä muokkaamaan. Ja sitten sama juttu tälle hankkeen sijaintipaikan kuvaukselle, eli klikataan täältä, että käytetään alla olevaa vaihtoehtoista hankepaikan kuvausta, rakennustyyppi, lämmitysjärjestelmä ja näin poispäin. Valitaan täältä täytetään nämä tiedot, koska asiakkaan kanssa, kun on oltu jo yhteyksissä ja sitä tarjousta varten, niin tiedetään sen kiinteistön speksit, niin täytetään ne tänne näin ja valitaan tallennan nämä lomakepohjiin. No sitten kaikki nämä loput täällä on valinnaisia ja niitä ei tässä tilanteessa, niin näitä ei tarvitse täältä käyttää. Valitaan tallenna. Ja sitten voidaan katsella nämä täytetyt tiedot läpi, jos ollaan näihin tyytyväisiä, ei tarvitse tehdä muutoksia, todetaan jatka. Ja tässä sitten vielä systeemi tarkistaa, että kaikki vaaditut kentät on täytetty ja sitten voidaan klikata tätä tarjouspyyntö lähetetään suoraan palvelutarjoajalle. Tämän jälkeen se tarjouspyyntö välittyy sinne palvelun tarjoajan omalle tilille, eli voidaan logata täältä pois ja mennään sinne omalle palveluntarjoajan tilille ja voidaan sitten vastata siihen asiakkaan tarjoukseen. Niin, ja nyt sitten kun ollaan takaisin täällä omalla palvelutarjoajan tilillä, niin se äsken asiakkaalle luotu tarjouspyyntö sieltä ostaja-asiakkaan asiakastililtä, niin se löytyy täältä, eli kohdasta ratkaisupankin tarjouspyynnö. Valitaan kohta toiminnot. Täältä näkyy nämä äsken täytetyt tiedot ja klikataan tee tarjous. Ja nyt sitten täältä löytyy jo valmiiksi, tämä hakee nämä suoraan täältä palveluntarjoajan jo aikaisemmin täyttämistä tiedoista. Jos näitä on tarve mennä muuttamaan, niin sen voi käydä tekemässä täältä organisaatio-osuudesta. Täältä näkyy nämä yleiset tiedot, sijainti, eli osoitetiedot, missä palveluntarjoaja sijaitsee, ja palveluntarjoajan profiili. Ja nyt sitten tästä kohdasta ei juurikaan tarvitse niin kuin välittää. Eli kun käytiin luomassa se tarjouspyyntö, niin siellä ei asetettu mitään erityisvaatimuksia. Tämä voidaan ohittaa. Ja nyt sitten laitetaan tänne näitä muita tietoja, eli olen tänne jo valmiiksi nyt käynyt täyttämässä hintatiedot, tarjouksen voimassaolopäivämäärä, hinnoitteluun liittyvät oletukset, maksuehdot, peruutusehdot. Ja tähän nyt on itse kirjannut, että voi katsoa tarkempaa liitettä, eli esimerkiksi tästä hinnoittelusta tähän voi liittää sen tarkemman hinnoittelutiedostoon, niin mistä löytyy peruutusehdot ja muut, tai sitten ne voi kirjoittaa tänne kenttiin, mikä vaan on itselle kätevimpää. Ja hankkeen toimitusaikataulusta, niin tähän voi asettaa sitten
haluamansa aloitus- ja päättymispäivämäärän, muita tietoja. Mä oon täällä jo aikaisemmin käynyt täältä organisaatiopuolelta lisäämässä sinne yhteyshenkilön projektipäällikön nimen, jos haluaa käyttää jotain muuta kuin mitä täällä on jo valmiiksi tallennettuna, niin tähän laittaa ne tiedot ja tallentaa sinne lomakepohjiin. Mutta käytetään mitä täällä nyt jo on. Sama koskee asiakasreferenssejä. Tänne voi lisätä useita asiakasreferenssejä ja täältä voi sitten valita, että mitä tässä haluaa käyttää tässä keississä tai lisätä uuden. Ja sitten täältä voi antaa muuta tarjoukseen liittyvää tietoa. Täältä voi antaa vapaa kenttä, mihin voi lisätä muuta tietoa, asiakasreferenssitiedoston, projektin suunnittelutiedostoa, toimitustakuuta, huolto- ja ylläpitopalvelutiedostoa tai jotain muuta tiedostoa. Ne kaikki voi käydä liittämässä. Täältä minkään liitteen lisääminen ei ole pakollista, mutta sen voi tätä kautta tehdä. Ja sitten jos haluaa tästä antaa, jos yrityksellä on itsellään joku rahoitusratkaisu, senkin voi antaa tätä kautta. Mutta tosiaan niin tämän niin kuin digitaalisen tarjouksen idea on se, että nyt kun asiakkaalla on siitä hankkeesta kattavasti ne tiedot, niin silloin hänen on helppo lähteä hakemaan sitä rahoitusta tämän palvelun kautta sille hankkeelle. Ja nyt kun täällä on vielä tämmöinen niin kenttä, sisäinen kenttä, jos käytössä on yhtiössä esimerkiksi niin kuin sisäisiä hankenumeroja, ja tänne voi laittaa sitten niin kuin omia sisäisiä muistiinpanoja. Nämä ei näy siis asiakkaalle päin, vaan nämä on siis vaan palveluntarjoajan omaan tietoon. Ja klikataan tallenna. Ja nyt sitten voidaan vielä tarkastella näitä kenttiä. Ja kun ollaan tyytyväisiä, niin klikataan, että tee tarjous. Ja tässä vielä varmistetaan, että kaikki kentät ovat kohdallaan ja voidaan klikata tee tarjous. Täältä näköjään oli jotain jäänyt puuttumaan. Ja nyt sitten käytiin vielä lisäämässä sinne ne puuttuneet tiedot, ne näkyy täällä aina tämmöisellä punaisella kentällä, jos sieltä on jotain jäänyt pakollista puuttumaan. Ja voidaan klikata sitten sen jälkeen tee tarjous. No niin, ja nyt sitten kun ollaan saatu se tarjous lähetettyä, niin tässä näkyy, että kun nämä kaikki kentät tästä näkyvät vihreinä, niin siinä vaiheessa voidaan lähettää tämä tehty tarjous tiedoksi asiakkaalle. Eli se tarkoittaa silloin myös sitä, että asiakas saa tässä sitten myöskin sen tiedoksi sen käyttäjätunnuksensa ja salasanansa, minkä hän voi mennä sitten vaihtamaan. Mutta nyt se tarjoukseen ja asiakkaan kiinteistöön ja sen sijaintiin ja muuhun liittyvät tiedot, niin ne on kaikki siellä valmiina. Eli asiakas voi tämän jälkeen tarkastella sitä tarjousta, tehdä siitä sitten alustavan hyväksynnän ja sen jälkeen hakea rahoitustarjousta sille hankkeelle. Klikataan tätä lähetä. Ja nyt sitten tähän tulee tämä, että olet lähettänyt käyttäjätilin ja tarjouksen tiedot asiakkaallesi. Ja voit sen jälkeen palata tänne tarjouseditoille.